Nyt alkaa Ex-Criminals. Ohjelman tarjoaa Kristityt yhdessä ry. Ex-Criminals. Isäntänä Ali Niemelä. Tervetuloa Ex-Criminals-ohjelmaan. Rihmä- ja vankilapastori Jukka Vänskä. Kiitos. No miltä se tuntuu täällä? Lusia, voisiko sanoa näin? Niin, mä oon nyt lusinut 1,5 vuotta täällä. Tämä on mun ensimmäinen vankilatyöpaikka, missä on ollut. No. Ja tämä on mielenkiintoinen paikka. Tämä on vähän jännittävä paikka. Ja sitten tämä on hirveän antoisa paikka. Vastasiko, kun sä hait tänne, niin odotuksia, minkälainen mielikuva sulla oli tästä paikasta? Mä olen käynyt tässä, kun mä oon Riihimäen seurakunnassa työskennellyt, niin joitakin kertoja pitämässä hengellistä piiriä, on tavannut vankejakin. Ja silleen mulla oli kuva vähän niin kuin, että minkälainen paikka tämä on, mutta sitten mä sanoin, että on yllättänyt positiivisesti niin kuin se, miten syvällä tai syvälle niin kuin pappina voi päästä ihmisten elämää tässäkin talossa ja miten merkittävien asioiden äärellä saa työskennellä heidän kanssaan, vankien kanssa, niin kyllä se on yllättynyt mut. Onko papille pitkä lista, jonotuslista? No kyllä mä vähän tuskailen välillä tätä irvikuvaa siitä, että pappi, joka on ikuisuusasialla, on aika tiiviillä aikataululla ja ei aina riitä aikaa kaikille. Et mulla on noin yli 30 vankia, ketä toivoo tälleen yksilötapaamisia erinäisten asioiden kanssa, kenen kanssa mä työskentelen. Sitten mulla on ryhmiä, joita vedän, ja ryhmät vaihtelee tämmöisestä matalan kynnyksen kohtaamisista, ryhmistä, missä kuunnellaan musiikkia tai pelataan pingistä, tai niin vaihtelee siihen niin kuin hengellisiä, okay, sielunhoidollisia ryhmiä, jumalanpalveluksia hengellisiä. Että aika montaa hommaa. Kyllä, kyllä. On myös puhuttu siitä, että vankilapastoreiden tarvetta kyseenalaistetaan. Joo, mä oon kuullut tästä ja sen takia mä oon itse ajatellut myös, että tämä on tärkeä paikka niin kuin siitä, että jotenkin sitä uskottavuutta myös papin työlle, mitä tehdään vankilassa, niin että sen niin kuin profiilin ylläpitämistä on ja tietoisuutta siitä, että mitä työtä me tehdään, niin se on aika tärkeä. Ja yksi, minkä mä oon huomannut, että tämmöinen kuin uskontolukutaito, jos tätä termiä käyttää, niin on erittäin tärkeä asia tämmöisessä talossa, jossa noin 200 vankia ja meillä on kansalaisuuksia useampia ja eri uskontoja on useampia, mitä ihmiset edustaa. Niin tässä on niin kuin semmoinen tausta niin kuin mitä itse on pohtinut. Mä oon itse asunut lapsuuden Japanissa ja on kiinnostunut kulttuurien ja uskontojen kohtaamisesta ja on tehnyt siihen liittyen gradukki uskontoteologiasta, niin on jotenkin havainnut niin kuin sitä, että kun meillä Suomen yhteiskunnassahan on tämmöinen uusi tilanne, että vuonna 1990, mikä on ollut omaa nuoruutta, niin silloin muslimien määrä esimerkiksi Suomessa on ollut vain 1,000 henkilöä suunnilleen. Ja tänä päivänä se on joku 70 000 ja arviot siitä, että ne tulee kasvamaan, niin on niin kuin aika huikeita. Ja siihen nähden niin kuin se, että meidän ei ole Suomessa ikinä tarvinnut varmaan ennen tätä niin kuin oikeasti käydä sellaista keskustelua ja pohtia niitä kysymyksiä, mitä se tarkoittaa, että meidän naapurissa joku uskoo toisella tavalla kuin minä ja mitä se arjessa ja käytännössä tarkoittaa. Että meille luterilaisille usko on ollut aina semmoinen vähän oma ja yksityinen asia, mutta ei siitä ole tarvinnut puhua, kun kaikki on ollut luterilaisia, että 71-vuotiaasti vankienkin on ollut pakko käydä kirkossa kaikkien, että nehän on ollut kaikki tavallaan kirkkoon kuuluvia pitkälti varmasti näin. Niin just, että tämä meidän yhteiskunta on muuttunut. Ja siinä tilanteessa, missä Suomessa tapahtuu tätä kirkosta eroamista ja ehkä vieraantumista, ainakin muistan, että seurakunnan puolella kanttorit sitä välillä kummasteli, että nämä ihmiset ei osaa virsiä esimerkiksi. Niin että kun se erkaantuminen siitä omasta uskonnosta on ehkä jollain tavalla käynnissä, vaikka sen vaikutus on toisaalta meidän yhteiskunnassa hyvin vahva, niin kuin monessa muussa monella tapaa edelleen, niin silti niin kuin se semmoinen uskonnosta keskusteleminen ja sen ymmärtäminen, vakaumuksellisista asioista puhuminen ja niiden niin kuin merkityksen ymmärtäminen, niin siinä niin kuin pappi on aika tärkeällä paikalla tällaisessa talossa,
koska vankilapapin työtä säätelee kunkin aika pitkälle lakisääteiset asiat. Että laki määrää niin kuin ihmisoikeusnäkökulmasta sen, että ihmisellä on uskonnon vapaus ja vankilassakin omaa uskontoa voi toteuttaa ja sitä voi sen mukaan kuuluu tai saa elää. No täällä tapahtuu kuitenkin iloisiakin asioita. Aina tulee uskoon porukkaa ja munkin tämä Ex-Criminals-ohjelman niin. kollega Lauri Johansson on syntynyt uudesti ylhäältä täällä. Talossa. Kyllä. Ja mäkin olen hänet tavannut täällä nimenomaan Raamattupiirissä joskus aikoinaan. Eli tämmöistä hedelmää kantaa ja kaikuu sitten kauas Suomen maahan. Eikö ne ole sullekin se tärkein asia, että sä tiedät varmasti, jos joku tulee kunnolla uskoon, niin toi pyyhkee otsalta hikeä sanoo, että sinua ei täällä enää näy kuin ehkä vankilan lähettinä. Just näin. On se niin kuin tärkeä asia ja mä niin kuin olen miettinyt sitä myös, niin kuin, että uskoon tuleminen on ehkä yksi voimakkaimpia ja parhaimpia niin kuin tavalle, niin kuin mahdollisuuksia siihen elämänmuutokseen, niin kuin aitoon. Syvään elämänmuutokseen, jos puhuu tälleen niin kuin rikoksisten uusinta näkökulmasta ja siitä, että ei enää tulisi tosiaan tänne, niin uskon tuleminen on kyllä yksi niin kuin edelleen tänä päivänä. Ja on se mun mielestä tosi hienoa ne hetket, kun tiedät, kun joku vanki on niin kuin ihan selkeästi etsikkona, etsii ja sitten tulee mun luokse, keskustellaan, purkaa niin kuin niitä asioita ja tuntoja, on kysymyksiä ja saa niin kuin sitten yhdessä rukoilla ja saa lukea Raamattua ja voi jakaa ehtoollista ja julistaa anteeksi antoa. Armoa niin. Tuoda siihen elämään, tähän kovaa, se on, kylmään. Ne on hienoja hetkiä kyllä jo tuossa kirkon alttarilla. Monta kertaa on niin kuin tässä 1,5 vuoden aikanakin ollut niitä hetkiä. Olisiko tämä viesti päättäjille ja Riseen ja sinne eduskuntaankin, että pankilla pastoreita ei saa missään nimessä lopettaa ja heille pitää antaa työrauha. No siis eihän tätä ole tällä hetkellä ymmärtääkseni kukaan lopettamassakaan. Toki niin kuin just se, että meidän miksi on pappeja, joiden palkan maksaa valtio, niin meitähän on Risen lisäksi myös puolustusvoimissa. Ja kyllä mun oma kokemus esimerkiksi tässä Riihimäen vankilassa on, että kyllä mun työtä tosi paljon täällä arvostetaan ja pidetään niin kuin tärkeänä. Ja kyllä multa kysytään näkökulmaa ja mielipidettä aika monenkin asiaan. Että mulla niin kuin on, kun mä olin perheneuvojana tuossa Riihimäen seurakunnalla noin 2 vuotta ennen kuin tulin tähän, niin esimerkiksi perheisiin ja vanhemmuuteen, parisuhteisiin liittyvät asiat on myös mulla täällä työn alla, jotka sitten on niin kuin just näille vangeille mitä erityisen tärkeitä asioita ja niiden kauttahan pääsee lähelle myös ihmistä, koska tuossa kongilla kun ollaan, niin usein se on naamari ja on asioita, joista ei mielellään puhu ja ne on ehkä niitä omaan perheeseen ja parisuhteeseen liittyviä vaikeita asioita, joita ei mielellään muiden kanssa ruveta tuolla pohtimaan, mutta sitten kun on pappi, jonka kanssa voi niitäkin pohtia ja sovitella ja käydä asioita läpi, niin se on niin kuin, mä ajattelen, että se on tosi merkityksellistä seurakunnan työtä, mitä täällä voi tapahtua silloin. Miten kääntyykö henkilökunta sun tähän palveluiden puoleen? No tehtävänkuvan näkökulmasta niin kuin virallisestihan on näin, että vankilapappi on tarkoitettu vankien palvelimista varten, mutta käytännössä sitten taas enhän me ketään käännytä ovelta pois ja kun tässä on tullut tutuksi työyhteisön muiden työkavereiden kanssa ja sillä tavalla, niin kyllä niitä niin kuin tavallaan keskusteluja myös heidän kanssaan elämän kriiseistä esimerkiksi niin on, voi tulla ja on ollut. Joo. Saatko edeltäjäsi mitään ohjeita työhön ja tapasitko häntä ennen kuin aloitit tämän työn? No meillä oli sellainen tilanne, kun tässä oli tämä korona. Joo. Ja oli pitkä väli, että jos olla pitämättömiä lomia aika pitkät pätkät tuossa, niin meidän tämä Riihimäen vankilassa oli lähes vuosi niin kuin sille, että tässä ei ollut ketään tekemässä papin työtä, paitsi eräs meidän erityisohjaaja, jolla oli teologin koulutusta, niin hän hoiti sitten sitä tointa, niin oli perehdyttänyt tämän erityisohjaajan ja sitten erityisohjaaja välitti mulle viestit sitten siitä, mikä on. Joo, niin tähän tuli tämmöinen koronakatkos vähän sitten. Joo, se koronakatkos tuotti, niin kyllä
kyllä niin kuin muutoksia taloon. Ja sitten toinen, mikä tässä nyt on muuttunut aikoihin, on tämä Rise 2.0, mikä niin kuin tuli viime vuoden keväällä, joka siis käytännössä Riihimäen vankila on koskettanut siinä, että meillähän on näitä tehostetun valvonnan osastoja lisätty paljon, mikä tarkoittaa sitä, että entistä enemmän meillä osastot pidetään erillään, eli ne ei kohtaa toisiansa. Joku vankista kuvasi hyvin, että tämä on yksi iso vankila, jonka sisällä on noin parikymmentä omaa vankilaa. Että niin kuin, se papin työlle tuottaa sen aika isonkin haasteen, mitä mä oon pähkäillyt tässä oikeastaan koko sen ajan, mitä mä oon tässä nyt työskennellyt, että vangit ei voi tulla samaan aikaan kirkkoon. Ei useammalta osastolta. Se tarkoittaa, että mulla on tällä hetkellä 18 eri osastoa, joille mun pitäisi tarjota niin kuin Jumalan palvelukset. Ja sitten jos niin kuin tarjoaa koko osastolle, niin sitten helposti käy niin, että jos ei sitä saa siihen aikaan, kun sellit on kiinni, niin sitten aukioloaikoja on joillain osastolla niin vähän, että ei sieltä haluta tuhlata sitä aikaa, kun pyykkiä voisi pestä ja ruokaa tehdä niin kirkossa käymiseen. Niin sitten ne on ollut, nämä kävijämäärät on ollut semmoisia, että mulla oli, niin kuin, aina kun tarvii sit valvontakin järjestää, ja sen tulee resurssit vastaan, niin se on ollut, kävijämäärät on ollut aika vähiä. Että onkohan maksimissaan ollut niin kuin kahdessa jumalanpalveluksessa 8 henkeä. Ja sitten joskus on ollut, että ei ole kukaan tullut, sit, vaikka on niin kuin, ikään kuin annettu mahdollisuus siihen. Niin mä oon ratkaissut sen nyt sillä tavalla, että mä oon nyt viime syksystä asti pyörittänyt niinä sunnuntaina, kun mä oon töissä tässä, niin olen järjestänyt sen, että me pidän aamu 20:09 alkaa kirkot pyörimään tuossa ja kestää iltapäivään asti ja niin kuin pääosin yksilökäyntejä niin, että käyn hakemassa itse vanginosastolta ja tuun jo. Esimerkiksi viime sunnuntaina mulla oli 18 miestä sitten. Joo. En mä niin kuin 10% suunnilleen tästä väestä asukkaista pystyn palvelemaan, ottaa vastaan sille. Sitten siinä tulee se, että kun on aina henkilökohtaisia kohtaamisia, joo, niin voidaan rukoilla perheen puolesta ja niin kuin puhua niistä asioista, jotka on oikeasti sydämellä. Koska sitten taas tulee aina se, että jos siinä on useampi vanki, niin siinä voi olla sitten, että ei taas pysty puhumaan niistä asioista. Mutta sitten joillain osastoilla on silleen, että kun mä tiedän, että turvataso on tarpeeksi matala ja ei ole riskejä. Ja sitten, että on useampi tulija, niin on luottamus niin kuin valvonnan kanssa just silleen, että sitten mä voin ottaa useammankin vangin sit siitä. Että. Pelkäätkö yhtään? Tähän työhön kuuluu, että kuuluu pelätä. Täytyy olla tietoinen siitä, että jotain voi käydä, mutta mun täytyy ehkä olla tietoinen siitä, että kenen kanssa mä oon työskentelen. Ja kun on vankeja, joita kuuluukin pelätä, niin silloin mä näen heitä pleksissä. Ne hyväksyy kuitenkin tämmöisen pleksitapaamisen. Eivät koe sitä, että he on niin kuin B-luokan vankeja. Ei. Siis, no, ja kyllä niissä pleksitapaamisissa, kun tulee tarpeeksi tutuksi, niin on silleen, että mä koen, että pappi olisi sen ensimmäinen riskin kohde. Että hänet kaapataan ja vaaditaan ulospääsyä. Niin, mutta siis jotkut sitä puhuu just tästä, jotka on pidempään talossa ollut, että vankiaines on niin kuin muuttunut. Että meillähän on niinku, niitä, jotka sitten olisi Niuvanniemeä tai muualle menossa, joo, eli joilla on niinku psyykkisiä isoja ongelmia, mutta ne ei kuitenkaan sitten ole niinku sitten tavallaan tässä hoidossa eivät ole, niin sitten ne onkin vankilassa täällä. Ja niinku heidän kanssaan niinku työskentely on tosi haastavaa välillä, että ikään kuin sitä jaksamista ja tukemista, että Meillä on niin kuin semmoinen osasto myös, missä on tavallaan, niin kuin, että joko psyykkisessä hoidossa tai sitten täällä. Miten itse hoidat Jumalan suhdetta? Rukous, raamatun luku, asioiden meditoiminen tai pohtiminen syvällisesti. Ja kyllä mulle on niin kuin myös tämä niin kuin yhteys on tärkeää ihmisten kanssa, jakaminen ja keskusteleminen. Ne on mulle. Ja mä tykkään niin kuin myös, että mähän on musiikkisuvusta ja musiikki on mulle tärkeää, niin kyllä mä huomaan, että musiikki on mulle jonkinlainen hengellinen kokemus ja ulottuvuus. Että se on ihan kiva. Mä soitan pianoa ja mä soitan kitaraa ja saksofonia. Se tuo sulle sitä semmoista. Joo, ja mä jotenkin tuo, mä niin kuin sitä koen, että se on yksi hienoimpi juttu, minkä kautta saa myös täällä palvella. Musta oli kiva, kun eräs vanki just totesi joskus silleen jonkun joulutilaisuuden jälkeen, että on meillä täällä mahtava pappi, että se soittaa pianoa ja soittaa saksofonia ja silleen, että niin kuin,
joulukonsertti esimerkiksi, kun on järjestänyt, niin on ollut ulkopuolista artistia myös paikalla pitämässä konserttia, mutta sitten yksi vanki laittoi siihen palautteen, niin kuin, että tämä konsertti oli niin kuin varmasti täällä Riihimäellä lusimisen niin kuin aikana kaikkein upein ja kovin juttu, että tätä hän ei tule ikinä unohtamaan. Aivan. Se on kyllä valtava. Arvostaako vankilan henkilökunta sinun työtäsi täällä? Minkälainen se vastaus? Kyllä mä koen, että arvostan, joo. Mulla on psykologit, on lähimmät työtoverit ja sitten mä koen, että mulla on johtajalta ihan täys tuki. Pidättekö te johdon kanssa joskus jotain palavereja, miten menee ja linjauksia? Joo, kyllä ne on ihan säännöllisiä. Ja on niin kuin just kuntoutussektorilla on omat palaverit, missä on osana ja turvallisuuspuolen kanssa on myös keskustelut, jossa on osana. Ja, että mun selkeä ajatus jotenkin on ollut, että mä oon osa työyhteisöä. Mullahan on ratkaisukeskeisen työyhteisösovittelijan koulutus. Okay. Että mä oon niin kuin myös sitä kautta ymmärrän, että mä olen osa työyhteisöä. Okay. Ja siksi niin kuin sen jotenkin. Miten sä haluaisit kehittää nyt tätä laitoksen hengellistä puolta? Riihimäen vankilassa ollaan nyt Jukka Vänskän kanssa, niin nyt Jukka, mikä on sun unelma? Mihin suuntaan sä veisit tätä työtä, mitä sinä teet? Mä niin kuin korostan sitä henkilökohtaista kohtaamista. Ja niin kuin siihen, mä niin kuin olen vienyt sitä kohti ja se on niin kuin ollut tosi hyvä mun mielestä. Mä toivoisin, että mä saisin pyörimään tässä ja järjestymään se, että myös ulkopuolelta niin kuin tulijat koronan jälkeen ja tässä muiden vähän haasteiden jälkeen on niin kuin se tilanne, että ei ole hirveän montaa, kun tulijoita ei ole. Tänään katolinen pappi tulee myös tänne ja ortodoksipappi täällä käy säännöllisesti sitten oman uskontokuntansa veljejä palvelemassa. Täällähän ei siskoja ole. Joo. Mutta että mä toivoisin sitä, että niin kuin ne mahdollistuisi ja toimisi hyvin. Koetko tämän turvallisuusorganisaatio joskus hyvin raskaana, vai hyväksytkö sen ihan täysin? Se on osa tätä työtä täällä. Et jos sitä ei pysty hyväksymään, niin sitten ei täällä voi työskennellä. Se on se. Ja täällä tarvii olla niinku tietoinen siitä kyllä vahvasti koko ajan. Onko tämä viesti myös ne, jotka tulee tänne, haluaa kohdata vankeja, niin olkaa valmiita avoimeen. Joo. On se ottamaan vastaan tämä tiukkakin kontrolli. Joo, täällä on tiukka kontrolli ja se mikä niin kuin on tosiasiaa myös on se, että niin kuin, kyllähän täällä on paljon myös sellaista manipulatiivista hyötymisyritystä ja semmoista, niin kuin, että jotenkin, joka on raskasta välillä. Ehkä vierailijat ei sitä välttämättä huomaa ja kohtaa niin paljon, mutta pidempään kuin on töissä, niin huomaa ja oppii myös siitä, niin kuin, että tavallaan niin kuin sen kanssa pitää tulla toimeen ja pelisilmää. Niin, pelisilmää, joo. Konkarit sitten sanoo, että hei, älä ota niin vakavasti. Niin. Joo. Ei mitään, kiitos Jukka Vänskä. Kiitos. Jatkemme tuossa vielä. Kiitos. Jokainen on ajaetuaan. Rikkinäinen toista taluttaa. Kulmat terävät viereistä narmuttaa. Vain sinä sydämen voit uudistaa. Kivon lailla yksinäisyys.
satuttaa. Loit meidät rinta rinnan kulkemaan, johon täytyy saada toista koskettaa. Opeta mua olemaan enemmän sun kaltainen, jotta osaisin olla toiselle ihminen. Ex-Criminals. Isäntänä Ali Niemelä. Tervetuloa Jukka Vänskän Radio Dayn Ex-Criminals-ohjelmaan. Kiitos. Me ollaan tänään tehty täällä Riihimäen vankilassa vähän ohjelmia. Mä oon tavannut vankeja. Erittäin semmoinen myönteinen asenne heijastuu heidän kasvoiltaan elämästä. Eikö se ole hienoa? Mä saan tehdä tämmöisiä ihmisten kanssa työtä täällä. Sä oot saanut kaikilta erinomaista arvossa. Se on vähän nolo, miten kehuja tulee. Ja sitten Herra vielä siunaa sinua. Voisitko sanoa, että sä oot Riihimäen onnellisin mies? No, siitä en mene sanoa, mutta ainakin siunattu olo on kyllä siitä, että saa tehdä niin kuin merkityksellistä työtä ja niin kuin ovia avautuu. Tuntuu, että jos apua haluaa, niin täällä talossa saa sitä. Joo, kyllä. Että hyvin myönteinen kuva. Tulee. Joo, kyllä, ja se on hyvä, kun tulee. Joo. Täällä on haasteena tietysti se, että monikulttuuri, eli ihmisiä tulee ulkomailta ja Suomesta tällaisia, niin miten heidän kohtaaminen, kun vankilassa alkaa olemaan paljon näitä eri uskonnoista, mutta myös erilaisista taustoista? Ja eri kieliä. Ja niin. Tämähän on tämä yksi haaste. Talarusvenska. Joo, ja parattar liiten svenska. Okay. Mutta sitten, ja japanihan mä puhun, kun mä en japanissa kasvanut, mutta siitä ei ollut hyötyä. Jakutsamiehet on jättänyt sut rauhaan. On jättänyt. Mutta sitten englannin kielellä pärjää aika monen kanssa. Mutta on mulla ollut yksi semmoinen tapaus, missä ei löytynyt yhteistä kieltä muuta kuin kummallakin auttavasti saksaa. Mä oon yläkoulussa lukenut saksaa muutaman vuoden joskus. Parikymmentä vuotta sitten. Ja sitten otettiin paperia ja kynää ja papunetistä tulosti näitä kuvia ja muita, niin kyllä mä yllättävän pitkälle pääsin siinä keskustelussa tässäkin. Vaikka ei ollut ikään kuin yhteistä kieltä, niin yllättävän paljon saatiin hoidettua asiaa ja tavallaan rauhoitettua henkilö just siitä, että nyt ollaan Riihimäällä. Joo. Eli se on oma haasteensa. On. Kielitaitoa. Ja sitten sydän pitää olla avara tänä päivänä. Joo, mä ajattelen, että just sillä asenteella pääsee kyllä aika pitkälle. Et mä muistan omasta lapsuudesta myös, että kun on asunut niin kuin vähemmistönä itse ja vieraan kulttuuri ja kielen keskellä. No pienellä lapsella tietenkin se etu, että kun päiväkoti on käynyt, niin on oppinut kielen, niin kuin paikallisen kielen hyvin. Mutta silti siinä on ollut aina joku, tiedätkö, semmoinen, että vaikka tullaan erilaisista taustoista, että jos me tässä istutaan kasvokkaan ja yritetään jotakin ja tehdään jotain yhdessä, niin usein me sitä kautta niin kuin kohdataan toisemme ja meille yhteys syntyy. Sä pidät yhteyttä katolisiin,
ortodokseihin imaameihin muslimiin? Onko vielä jotain juutalaisilla? Onko? Joo, kyllä mä pidän yhteyttä siihen, mikä niinku vangin oma toive on. Mutta imaamien kohdalla on niinku haaste ollut tässä. Et just ehkä tämä, että Suomessa niinku muslimikulttuuri niinku Suomen näkökulmasta on vielä aika nuorta. Ja imaameja, jotka olisi niinku turvaselvitykset tehty ja oppista tai osaisi tämän suomalaisen risen järjestelmän, niin niitä on aika vähän, että Helsingin suunnalla taitaa olla imaameita, jotka säännöllisesti käy, mutta toistaiseksi Riihimäelle en ole löytänyt henkilöä, kenen kanssa sitä työskentelyä voitaisiin tehdä. Tarvetta varmaan niillekin sitten on. Niin ja sitten siinä tulee vastaan myös tämä, että luterilainen tai ortodoksinen tai katolinen on niinku isoja ja ne niinku ikään kuin käy, mutta sitten muslimitkin, jotka tulee Suomeen, niin heillä on aika kirjava, että ne on niin kirjava porukka, että onko shia vai sunni. Ja sitten tulee näitä kansalaisuuskysymyksiä vastaan myös, että ei välttämättä ole helppo löytää just vaikka somalivangille niin kuin imaamia, jonka sitten hän hyväksyisi, joka olisi hänelle niin kuin se oma hengellinen, tai miten se laki sanoo, että oman uskontonsa niin kuin, vakavasti otettavaa tai mikä se oli niin, asiantuntevaa niin kuin sielunhoitajaa. Vähentääkö se vankilassa väkivaltaa ja häiriöitä, jos he saavat tämmöistä hengellistä apua? Joo, kyllä mä uskon, että se vaikuttaa ja mä ajattelen, että siinä niin kuin toivoisi just sitä yhteistyötä myös. Niin kuin, mä en voi, niin kuin, ikään kuin mulla ei ole asemaa muslimille, muuta kuin se, että kyllähän muslimit arvostaa niin kuin kristittyjä ja arvostaa sitä, että me uskotaan Jumalaan. Ja meillä on paljon yhteisiä kertomuksia, että me voidaan jutella Abrahamista ja voidaan puhua Iisakista ja Jeesuksestakin niin kuin sille, että meillä on yhteistä niin kuin pohjaa meillä on. Ja kyllä mä tiedän, että he arvostaa myös niin kuin sitä mun asennoitumista heitä kohtaan, kun mä kunnioittavaa on heitä kohtaan, niin silloin me pystytään keskustelemaan ja ikään kuin sivistämään toisiamme, että miten minä uskon asioihin ja miten sinä uskot ja miten teillä ja miten meillä. Näkyykö tämä vastakkainasettelu yhtään tuolla Kongilla? No en mä kyllä Kongilla ole törmännyt niin kuin siihen, että olisi sitä vastakkainasettelua, mutta sitä vastakkainasettelua tulee sitä myöten, että tällaista radikalisoitumisajattelua. Joo. Joka ei nyt liity sinänsä muslimeihin pelkästään, koska meillä radikalisoitumista on myös niin kuin äärioikeistoajattelua, on myös niin kuin saatananpalvontaa tai tämmöisiä niin kuin joku ideologinen tai poliittinen asia, joka on, että et mikä tahansa ilmiö. Ylikorostuneesti. Mikä tahansa niin kuin ajatusmaailma voi olla, että se niin kuin radikalisoituu. Sanoit sanan saatananpalvonta. Oletko törmännyt vankilassa semmoisiin oikeisiin, jotka väittää palvovansa tai tekevät rituaaleja? En ole tavannut niitä, jotka tekee rituaaleja, mutta olen tavannut niitä, jotka sanovat edustavansa sitä niin kuin vastapainoa. Sehän on tavallaan myös jännä, kun sehän on tavallaan niin kuin kristillisestä maailmasta tuleva niin kuin ilmiö. Kyllä, se löytyy. Ei, se ei ole buddhalainen. Ei ole, sehän löytyy täältä. Siellä ne oli vuorella. Niin. Jeesuksen kanssa katteli ja se lupasi se saatana, että mä annan sulle koko maailman valtakunnat. Niin. Jeesus sanoi, että ei. Niin. Ei käy, Herraa pitää kunnioittaa taivaallinen isä. Mites, onko sulla kuulijoille jotain raamatun paikkaa? Meillä on tästä vanha kunnon 3338. Mitä sä oot viime aikoina lukenut tai onko sulla jotain sydämellä? No viime aikoina olen lukenut viime sunnuntain ensimmäisen paastonajan kertomusta siitä, kun Matteus 16, Pietari, Jeesus puhuu opetuslapsilleen siitä tulevasta ajasta Jerusalemissa. Katsotaan me vähän sitä. Ja siitä, kuinka hän joutuu vanhempien käsiin. Ja Pietari vetää erilleen, että näin ei saa käydä. Ja Jeesus sanoo tiukasti. Otatko siitä vähän? Otetaanpa ihan vanhan käännöksen mukaan. Otetaan. Se oli. Mä oon ottanut kirjaimellisesti, se etsikää muinaisia polkuja. Niin, tää on vähän. Odotappas, mistä se kohtaa se nyt löytyy? Ei ole lukulasitkaan mukana, niin tää haittaa vähän, että sulla on siinä. Odota. Matteus 16, näin 21. Siitä lähtien Jeesus alkoi ilmoittaa opetuslapsilleen, että hänen piti
menemään Jerusalemiin ja kärsimään paljon vanhimmilta ja ylipapeilta ja kirjanoppineilta ja tulemaan tapetuksi ja kolmantena päivänä nousemaan ylös. Silloin Pietari otti hänet erilleen ja rupesi nuhtelemaan häntä sanoen, Jumala varjelkoon, Herra, älköön se sinulle tapahtuko. Mutta hän kääntyi ja sanoi Pietarille, mene pois minun edestäni, saatana, sinä olet minulle pahennukseksi, sillä sinä et ajattele sitä, mikä on Jumalan, vaan sitä, mikä on ihmisten. Törmäätkö tähän oikeastaan, että täällä ajatellaan, että ei ajatella sitä, mikä on Jumala? Törmään. Ja mä ajattelen, että toi kuvaa tosi hyvin toi Raamatun kohta sitä synnin perusolemusta, mikä on oikeastaan meidän kaikkien ihmisten niin kuin se perus, jotenkin, missä me ollaan niin kuin syvällä kiinni. Me ei voida ikinä katsoa ympärillemme muuta kuin omilla silmillä ja omasta kokemuksesta. Että jos ajatellaan, että teologit on joskus puhunut, että synnin syvin olemus on niin kuin itsensä käpertyminen. Niin mehän ollaan niin kuin tavallaan, että se on, että se sen tunnustaminen, että minä olen vain yksi ihminen tässä maailmassa. Ja minä olen vain yksi ja katson omasta näkökulmasta asioita ja omista kokemuksista käsin. Niin sen muistaminen on mun mielestä hirveän tärkeää, jotta ei tapahdu vaikkapa just sitä radikalisoitumista. Koska se radikalisoituminenhan on sitä, että se minun kokemus ja miten minä katson, niin kävelee kaiken muun yli. Onko teillä käyty turvallisuusasioissa läpi tätä, että sun pitää havainnoida, jos tämmöistä väärää radikalisoitumista alkaa tulee? Joo, kyllä mä niinku on kartalla siitä, että mitä täällä mitä ja vartijoille sun täytyy ilmoittaa, että nämä puheet menee nyt ohi hyvästä. No, mulla on tämä vaitiolovelvollisuus, mikä tietenkin on sitten taas se, että en mä voi niinku keskustelun sisältöjä puhua tai muuta, mutta jos mulla huoli nousee, ja useinhan se ei ole niin, että pelkästään pappi on se, joka, että kyllähän muutkin tekee havainnoita. Ja, niin, ja vangit voi kertoa. Niin on se niin kuin. Että tämä kaveri suunnittelee jo sitä ja tätä. Niin. Mutta eikö silloin hälytyskellot soi? No totta kai hälytyskellot soi silloin, kun on jotain huolestuttavaa. Joo. Että se on ihan, mutta että, no, kyllä mä oon sitten niin kuin myös sitä, useinhan kun papin vaitoalevelvollisuudessa puhutaan, niin se olisi niin kuin ikään kuin tämmöinen, että joku ilmoittaa jotakin ja sitten sen jälkeen se asia jää siihen. Mutta eihän se niin ole. Että mähän on ihmisen kanssa tekemisessä ja ihmisen kanssa mä pystyn juttelemaan ja puhumaan ja oon mä joskus miettinyt sitä ja kysynyt, että miten tälle asialle tehtäisiin. Mutta ei mulla nyt ole sellaisia rippisalaisuus on asia erikseen sitten. Joo, mutta se on niin kuin tavallaan vähän haastava, just se rippisalaisuus on ihan selkeä, kun joku tulee tunnustamaan jotakin ja niin kuin tavallaan sitä anteeksiantoa hakee. Ja sen ne on ne vanhat rikokset. Niin. Ne on, mutta nehän jää sitten sulla. Ne on joo, ne jää. Mutta sitten just tämä tämmöinen sielunhoidollinen keskustelu, missä, minkä mä ajattelen, että se kun papin kanssa puhutaan, niin on sielunhoidollista keskustelua, ellei se nyt ole joku käytävällä hyvää päivää keskustelu. Niin, että niissä tulevat asiat on kanssa niin kuin vaitiolovelvollisuuden alaisia, että... Et niin kuin. Entäs omaiset soittaa tai lapset sulle? Joo, kyllä. Sä olet välittäjänä tavallaan siinä. Joo, ne on välillä vähän hankalia tilanteita myös. Että sitten kun tulee myös tämä, että vaikkapa semmoisessa tilanteessa, missä äiti vaikka, no otetaan kuvitteellinen tilanne, että tätä nyt ei ole ollut, mutta että äiti vaikka soittaisi mulle, että hän haluaisi, että nyt pojalle pitäisi mennä kertomaan tätä ja tätä, että poika parantaisi tapansa. Sehän on vähän kiusallista mulle, koska minä en tiedä heidän välistä suhdetta ja mikä niin kuin on se, että tavallaan se lapsenkin vaitiolovelvollisuus äitiä kohtaan, että se valinta ikään kuin on, että niin kuin sellainen pelinappulaksi joutuminen ikään kuin niin on semmoinen tärkeä, että tiedostaa sen, että ei joudu siihen väliin. Onko sinua yritetty lahjoa täällä, että sä tekisit jotain? Ei. Ei ole lähdetty sitä. Ei ole. Ja niin kuin, mitä mä oon muiden vankilapappien kanssa puhunut ja jutellut, niin kyllähän se, tavallaan se, että jos joku vankilapapin kautta yrittäisi jotain, niin siinä on aika monta tyyppiä samalla kongilla, jotka sanoo, että älä nyt viitti. Joo. Että silleen niin kuin on niin kuin turvallinen olo monen kanssa. Ehkä just siksi, että niin kuin se, mitä mä pystyn, tai minkälaisten asioiden parissa mä työskentelen vankien kanssa, niin on heille kuitenkin niitä todella merkityksellisiä asioita. Onko sinulla, koet sä, että sä saat kuitenkin semmoisen kunnioitettavan aseman? Kyllä, joo. Raamatussahan luvataan, se, jotka ovat hyvin palvelleet, niin saavat kunnioitettavan aseman ja suuren pelottomuuden uskossa. Niin. Se on luvattu. Kyllä. Raamatussa ja Herra on antanut sen sulle. Ja
Tätä kuunnellaan rikollispiireissäkin. Jos tulee paikka, että joutuu lusimaan tänne riksuun, niin mitä sä sanot terveisiä? No ota heti vänskäyhtiä. Niin. No voi ottaa yhteyttä niin kuin muhun, totta kai, ja on niin kuin käytettävissä. Se, mitä mä usein sanon monelle, on niin kuin se, että semmoinen tietynlainen patarehellisyys on lopulta niin kuin itselleen paras palvelus, minkä voi tehdä siinä vaiheessa, kun on niin kuin tilanteessa, että on joutunut riihimäänkin vankilaan tai mihin tahansa vankilaan. Että semmoinen patarehellisyys, vaikka oikeudenkäynti ei menisi välttämättä sen mukaan, kun oikeudenkäynti mittaa lakia ja näyttöä ja sitten sieltä tulee tuomiot ja mitataan niin kuin silleen, niin mä ajattelen, että semmoinen rehellisen polun löytäminen itselleen, että olla itse rehellinen itselleen plus sitten läheisilleen, niin se on lopulta se, minkä takana niin kuin ihminen pystyy itse seisoo. Mun mielestä yksi vanki sanoi hyvin kerran, niin kuin just kun puhuttiin näistä rehellisyydestä ja valehtelemisesta ja näistä, niin totesi vaan sen, että jos, anteeksi kielenkäyttö, että jos paskaa rupeaa jauhaa, niin sitä joutuu jauhaa koko elämän, mutta rehellinen tarvii olla vaan kerran. Ja sitten kun siinä on vielä se, että jos valhentajille lähtee, niin pitäisi muistaa myös se itse, että mitäs nyt on tulka palturia sanottua. Ja se niin kuin on semmoinen, että se helposti sortuu sitten se korttipakka, mutta se on niin kuin henkisesti raskasta. Niin sen takia just se, että rehellinen tarvitsee olla vaan kerran. Mites, rakastaako vankila pastori vankeja? Rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Kyllähän se mulle on niin kuin lähtökohtana. Niin kuin, ja mä ajattelen just, että mä oon niin kuin ihminen ihmiselle täällä. Ja se sisältää, saako sitä nyt Suomessa sanoa rakkaudeksi. Amerikassa se olisi helpommin sanoa. Suomessa rakkaus on niin suuri sana. Mutta kyllähän se välittäminen ja niin kuin sen ihmisen arvostaminen ja näkeminen muutenkin kuin tekonsa kautta on niin kuin yksi tärkeä näkökulma, millä mä ainakin teen tätä työtä. Ja niin kuin se ihminen on niin monipuolinen, että mä ajattelen, että moni kundihan täällä on niin kuin joutunut nuoruudestaan asti jo näihin piireihin ja kohdannut väkivaltaa ja päihteitä. Jos kehityspsykologiaa ajattelee, niin moni sanoo, että niin kuin 25-30-vuotiaaksi asti ihmisten niin kuin toimintamalleja ja elämäntapa niin ohjelmoi muut. Se ympärillä oleva elämä ja aikuiset. Niin mä sanon, että moni muu on tehnyt niitä valintoja niiden nuorten kavereiden puolesta, jotka ajautuu rikolliselle polulle. Joku muu on tehnyt niitä valintoja, vaikka viime kädessä sitten on myös tietenkin se oma valinta, joka on tehnyt. Että se ei ole niin mustavalkoista, että miten niin kuin näille poluille lähdetään. Ja se on mun mielestä yksi voimavara, millä mä kohtaan niin kuin vankeja, että nähdä se kokonaisuus. Ja just sitten myös se, että joillakin se voi olla, että se teko, joka on tuonut tänne, on ollut vaikkapa joku viikonlopun juttu. Ja jos on elämää 25 vuotta takana ja se on joku viikonloppu juttu ollut, mikä on tuonut tänne, niin siinä on monta viikonloppua ollut, mitkä on varmaan ollut ihan hyviä ja eikä ole niin kuin ollut sitä rikosta. Ja sitten ajattelee, että, niin kuin, että voidaan puhua niitäkin ja vahvistaa niitä juttuja sitten. Että kohdata se ihminen niin kuin kokonaisvaltaisesti. Koetko sä suurta iloa, kun sä näet, että ihmisen elämä on muuttunut, tai sä oot viestejä siviilistä, että olen raitis? Joo, kyllä mä tykkään siitä, tai mulla on ollut niitä tilanteita, vaikka mä aika vähän aikaa vasta on ollut tosiaan tässä Riihimäen vankilassa, mistä on niin kuin pitkiä tuomioita. Että osahan vangeista on ollut koko sen ajan, kun mä oon ollut täällä töissä, niin tässä talossakin on niin kuin silleen kuljettu rinnalla. Mutta on mun muutamia myös semmoisia, jotka on vapautunut ja on soittanut ja sanonut, että hyvin menee. Sitten ajattelin, että voi vitsi, että tosi hieno, että upeata, että soitit. Sä olet täällä sitten varmaan eläkeikää asti. Semmoinen ajatus mulle tulee. Eihän nämä hommat ole mitään pikaruokaa. No ei voi tietää, kuka meistä huomisesta tietää, mutta joo, ei tämä mikään pikaruokala ole. Ei ole pikaruokaa. Ei ole, että kyllä mulla on käynyt mielessä myös, että kyllä tämä semmoinen paikka on, että kyllä ihan hyvin vaikka voisinkin olla. Onneksi eläkeikä nyt on jonkin verran matkaa vielä, mutta siis, että kyllä mä itse olen ollut sillä ajatuksella. No mulle sanottiin, kun mä aloitin täällä, että moni, joka vankilaa tulee, niin
että joko tästä tykkää tai sitten tässä niin kuin ei pärjää. Ja lyhimmillään jotkut uudet työntekijät, ei pappeja ehkä, mutta johonkin muuhun tehtävään, kun on tullut vankilaan, niin aamulla kun on tullut, niin iltapäivällä todennut, että ei taida olla mun paikka. Ja mä ymmärrän sen, että täällä kaikki ovet on lukossa ja hirveän tarkkaa tavallaan se, että miten toimitaan ja mikä on ok. Että se voi jahdistaa ja tuntuu siltä, että tämä ei ole ihan niin kuin semmoinen oma paikka. Mutta kyllä mä oon kokenut, että huolimatta siitä kaikesta järjestelmästä ja muusta, mikä tässä on, niin mä oon kokenut mielekkäänä nämä kohtaamiset ja sen työn, mitä mä täällä saan tehdä ja palvella näitä ihmisiä, niin kyllä mä oon käynyt mielessä itselläni, että saa nähdä, että tarviikohan mun vielä johonkin töihin muualle hakeakaan. No mitä sinua on katsonut ja muuta, niin kyllä musta tuntuu, että tämä on sun paikkasi. Joo. Tulet hyvin ainakin toimeen ja katso, minkälaista palautetta. Rohkaisen sinua. No ihan tosi jää riksuun. Joo. Muut lähtee ja menee, mutta pastori Jukka Vanska jää ja hoitaa sielua ja Jumalan suhteita ja koko vankilaa, että täällä hengellisyys hyvä säilyy. Kyllä. Ja Jeesuksesta saa ihmiset kuulla. Just näin. Onko sulle tärkein Jeesus kuitenkin elämässä? On. Se on ykkösjuttu. Kyllä. Loppuun asti. Tietenkin. Eihän tätä työtä voisi tehdä muuten, jos ei niinku uskoa olisi. Amen. Että niinku, mistä sitä ammentaisi, jos ei sitä olisi. Amen. Kiitos Jukka Vänskä mielenkiintoista haastattelusta. Kiitos, siunausta Ali. Riihimäen vankilaa ja valoisaa ja iloisaa kevättä. Ja tänne kuulijoille terveisiä, että muistakaa meitä rukouksin täällä, ketä työtä tehdään ja ketkä täällä asuu. Niin, juuri näin. Moi. Moi. Lähetä palautetta X-Criminals-ohjelmasta WhatsApp-numeroon 044 70 44 700. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma X-Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry.